Tervetuloa kuuntelemaan meidän podia Tulen alla. Tänään me keskustellaan päätöksenteosta ja myös taktisesta päätöksenteosta, mitä siihen liittyy, mitä on hyvä ottaa huomioon ja periaatteessa myös siitä, että kuinka vaikeaa se loppujen lopuksi on. Ja ehkä alustuksena semmoinen, että päätöksentekoon liittyy tosi usein se harhaluulo tai käsitys, että me pohditaan, oliko tämä hyvä tai huono päätös sen kautta, että mikä se lopputulema on ollut. Ja ihminen luontaisesti unohtaa siitä päätöksen ja lopputuleman välistä sen järkyttävän määrän niin kuin tuuria ja sattumaa, mitä siihen liittyy, mihin me ei voida vaikuttaa, ja toisaalta ne vaikuttavat tekijät, mitä me ei yksinkertaisesti vaan pystyttäisi etukäteen niin kuin nähdä, tai jossain tilanteessa pystyttäisiinkin, mutta meillä on aina niin kuin rajalliset resurssit, kuinka paljon me voidaan käyttää sitä tietoa tai aikaa sen tiedon keräämiseen. Ja se on ehkä semmoinen punainen lanka ja yksi tärkeimpiä asioita, mikä pitää mun mielestä muistaa, että aina kun puhutaan siitä, että oliko hyvä vai huono päätös, niin älä tuijota lopputulemaan, vaan keskity siihen päätöksentekohetkeen. Onko siinä tilanteessa tehty kaikki se, mikä olisi pitänyt tehdä, jotta me voidaan tehdä laadukas päätös. Kyllä, ja sitten sen jälkeen tulee tärkeäksi, että jos se päätös on tehty ja mikä se ulostulema siitä on, niin sen jälkeen voidaan tehdä uusi päätös perustuen sen hetkisiin tietoihin ja ollaan valmiita siihen uuden päätöksen tekemiseen. Joo, toikin on hyvä, ja siitä pitää löytää se tasapaino, että miten sä, sit kun sun pitää muuttaa se päätös, minkä sä olet aikaisemmin tehnyt. Sehän on ihmiselle psykologisesti hirveän vaikea asia, koska käytännössä se tarkoittaa silloin sitä, että, tai siis ihminen kokee sen, että nyt kun mä joudun, niin kuin, ekaksi olin sitä mieltä, että punaiset vaatteet on tässä tosi hyvä, mutta nyt kun olosuhteet on muuttunut, vaikuttaa siltä, että punaiset vaatteet ei oikeastaan olekaan se niin kuin sopivin ratkaisu, niin siinä vaiheessa, kun mä sanon se ääneen, että hei, itse asiassa meidän pitää nyt nämä punaiset vaihtaa sinisiin vaatteisiin, niin silloinhan mä joudun epäsuorasti myöntämään sen niin sanotusti, että olin väärässä, ja se on meille psykologisesti vaikeaa. Ja tämä johtaa siihen, että me saatetaan niin kuin ankkuroitua niihin meidän omiin mielipiteisiin, ja me sitten aletaan vaan näkeä ympäristöstä niitä asioita, mitkä tukee sitä, että hei, että ei meidän kannata tätä muutosta tehdä, josta voidaan sitten 2,5 tuntia tai 2,5 päivää puhua siitä, että miksi ihmiset ovat muutosvastaisia. Mutta palatakseni siihen, että päätöksiä pitää pystyä myös, tai siis tavallaan tehdä uusi päätös. Sehän ei ole vanhan päätöksen pyörtämistä, vaan se on uuden päätöksen tekeminen. No mikä johtaa sitten siihen, että missä tilanteessa se pitäisi sitä päätöstä tarkastella ja ehkä tehdä uusi päätös? Ja se on varmaan se, mitä tapahtuu sitten sen ensimmäisen päätöksen jälkeen, joka ei ollut sitten tavallaan se haluttu lopputulema. Mulla tulee tässä nyt ehkä semmoinen esimerkki meidän tuosta yhdestä harjoituksesta. Se oli yksi näistä synkistä merellisistä harjoituksista, josta meillä oli joku tämmöinen iskutehtävä siellä. Sä johdit useampaa ryhmää, siinä olit sen ja mä olin jonkun puoliryhmän johtajana siinä. Ja jakauduttiin 2 paikkaa, oltiin menossa saaressa jonnekin, ensin ajauduttiin siihen vihollisen ansotukseen tiellä ja siitä ja sitten pidättäydyttiin hetkeksi, tehtiin ratkaisu, että oltiin siinä varmaan joku 45 minuuttia paikalla ja odotettiin, että mitä tapahtuu seuraavaksi, koska ei mennyt niin kuin piti. Ja sen jälkeen jakauduttiin siihen 2 porukkaan, toinen meni tuhoamaan toista kohdetta ja toinen meni toista kohdetta. Se oli jonkunnäköinen tutka tai joku vasta. Tämä. Ja mä muistan aina, tai siinä niin kuin, homma meni tosi hyvin ja kaikki niin kuin onnistui siinä. Ja siitä huolimatta, koska vihollisosasto oli tämän meidän odottamisen takia mennyt takaisin nukkumaan, eikä jaksanutkaan olla enää niin valveilla, että meillä oli koko yö aikaa tähän. Ja sitten me saatiin meidän tehtävä oli tosiaan tämän niin kuin laitteiston tuhoaminen siinä. Teillä oli joku toinen tehtävä toisella paikalla. Ja se, mitä me tehtiin, siellä oli löydettiin se joukkueen teltta sieltä, jossa ne majottu. Ja me jätettiin heidät, tein sen päätöksen silloin siinä, että jätetään se teltta koskematta, koska kukaan ei ollut kuullut, että me oltiin siellä, me oltiin se tutka tehty siinä. Sitten kun me tultiin takaisin,
meillä käytiin se debaatti, että päästäänkö tästä pidempään debaattiin, niin sä sanoit, että miksi et tuhonnut sitä telttaa siinä. Tai käynyt tappamassa niitä niin kuin vihollisia siellä teltassa. Ja mä aloin sitä jälkeenpäin siinä miettimään, koska sä annoit sen, että nyt niillä on mahdollisuus lähteä meidän perään, että meidän olisi pitänyt tuhota se koko teltta. Ja mä mietin sitä siinä, että minkä takia tehtiin se ratkaisu silloin sillä tavalla. Niin mä olin se, että meillä on se, mun päätöksentekoa ohjasi siinä kohtaa se, että me ollaan tuhottu se meidän pääasiallinen tavoite, ja se, jos me lähdetään riskeeraamaan se loppuporukka sinne teltalle, niin siinä saattaa käydä niin, että epäonnistuuko teidänkin tehtävä sen takia, että jos sieltä tapahtuukin jotain sellaista, että me ei onnistutakaan sen koko teltan tuhoamisessa siinä kohtaa, vaan me lähdetään siitä eteenpäin, ja jopa oma tiimi vaarantuu sen takia. Me päästiin pois sieltä. Riski oli siinä, että se telttaporukka lähtisi meidän perään. Sitä ei ikinä tapahtunut tässä tapauksessa. Mutta se tavallaan se riskin kautta siinä ja tavallaan se, että sun näkemys sillä kohtaa oli erilainen. Sitten kun me tultiin sieltä, mä muistan sen aina, se sanoit mulle sen semmoisen, että nythän ne tulee sieltä meidän perään mahdollisesti. Että jätitte sen mahdollisuuden. Niin jätettiin, mutta sitten päästiin itse pois sieltä ja tehtiin se päätös sen kanssa. Ja nythän me oltiin kaikki siinä kohtaa sitten tietoisia siitä, että jos he tulee sieltä, niin silloin me tiedetään, että mikä se syy on ollut siihen, että he tulee, jolloin tavallaan oltaisiin varmasti oltu valmiita adaptoitumaan myös siihen tilanteeseen. Joo, tuo on hyvä esimerkki tuollaisesta niin taktisesta päätöksenteosta, mitä tiimit tekee myös ihan niin kuin siviilimaailmassa ja samaa hengenvetoa siitä päätöksentekotilasta, mikä on luotu siihen, että nythän sulla oli semmoinen päätöksentekotila tuossa tilanteessa, että sä pystyt tehdä omia niin kuin ratkaisuja ja se tavoite oli siellä selkeänä. Ja sehän on juurikin näin, niin kuin sanoit, niin eihän tavoitteen saavuttamiseksi ei ollut merkityksellistä se, että se teltassa oleva porukka olisi siinä tuhottu. Erittäin hyvä esimerkki. Ja totta kai niin kuin tavoitteena oli tuhota se järjestelmä, mutta yhtä lailla tavoitteena on päästä niin kuin ehinähön hengessä sieltä pois. Ja siinä tullaankin sitten siihen, että minkälaisen riskin, eli tuossa oli tilanne, missä joudut valita, että minkälaisen riskin otat. Ja täytyy sanoa, että toi on tapahtunut aikana ennen kuin oli taistelukokemusta, ja nyt taistelukokemuksen jälkeisenä aikana voisin sanoa, että en missään nimessä olisi lähtenyt siihen, että tuhotkaa sitä teltta. Saatika edes puhuta niinku siitä niinku inhimillisestä ulottuvuudesta, että harjoituksessa on helppo puhua siitä, että hei, mennään niinku, tiedätkö, tuhoamaan on nukkuvat. Olisi ollut siistiä. Nukkuvat sotilaat, mutta sitten tosielämässä niinku tuollaisessa tilanteessa tommonen niinku, se ei vaan niinku mene niin, koska ei ole ryhmä sosiopaatteja, jotka vaan niinku haluaa mennä tappaa nukkuvia ihmisiä. Juuri näin. Niin. Mutta tuo on myös itse asiassa ihan hyvä keissi niinku pohdittavaksi siinä, että tässä tilanteessa se asiat meni niin kuin toivottiin, että ne olisi mennyt, päästiin rauhassa pois ja kaikki kotiin. Minkälainen keskustelu olisi voinut syntyä siitä, että sit jos ne olisikin lähtenyt näin. Ja siinä tullaan tähän mielenkiintoiseen, että mähän sanoin, mitä mä sanoin, että totta kai se olisi pitänyt, jolloin me tullaan siihen, että me niin kuin sen lopputuleman kautta arvioidaan sitä, että oliko tämä oikea päätös vai eikö se ollut. Ja tästä on niin mun mielestä loistava esimerkki, kun tämä Ukrainan nykymuotoinen sota alkoi ja sitten innokkaammat alkoi kritisoimaan Suomen liittymistä Ottawan sopimukseen ja jalkaväkimiinojen kieltämistä, mikä on sinänsä oma asiansa, mutta se, että niissä keskusteluissa viitattiin, en edes muista milloin 15 vuotta sitten kyseiset päätökset on tehty, niin viitattiin, että olisihan se pitänyt silloin tietää. No varmaan niin kuin 15 vuoteen on mahtunut kohtalaisen paljon asioita, että kukaan ei ole pystynyt silloin niin kuin faktana sanoa. Meillä on ollut niin kuin erinäköisiä mahdollisia niin kuin tulevaisuuden polkuja, mistä yksi on ollut tämä, missä nyt ollaan, mutta kyllä mä niin kuin uskallan väittää, että siinä on ollut tosi paljon muitakin vaihtoehtoja matkalla. Ja pointti ei ole niin kuin ottaa kantaa siihen, että onko se päätös ollut oikea vai väärä, eihän meillä ole siihen liittyvää tietoa. Pointti on se, että ihmiset lähtee kritisoimaan sitä niin kuin päätöksen oikeellisuutta sen lopputuleman kautta. Ja tämä on niin kuin se on ensinnäkin niin kuin, energian haaskaamista. Se ei ole niin kuin tehokasta, eikä se vie toimintaa eteenpäin.
vaan tässä tilanteessa pitäisi aina palata siihen päätöksentekotilanteeseen. Mikä tieto meillä oli siinä käsillä? Tulkittiinko me se tieto oikein? Olisiko meillä ollut aikaa kerätä lisää tietoa, jotta me oltaisiin saatu tarkennettua sitä meidän omaa tilannekuvaa ja sitä kautta ehkä tehtyä laadukkaampi päätös. Jos mietitään tätä sun tilannetta tai esimerkkiä, mitä käytit, niin siinähän ei hirveästi ollut aikaa. Se päätös tehtiin siinä. Niin. Just näin. Ja tässä nyt ehkä pitää, tai just tavallaan tullaan taas tähän arvopohjaan myöskin, mitä ihmisillä on nyt viimeisen 2 vuoden aikana muuttunut. Että tavallaan ne pääperiaatteet on hyvin erilaiset tällä hetkellä, mitkä oli 2 vuotta sitten ja mitkä on ollut silloin Ottawan sopimuksen aikaa myöskin. Että silloin on tavallaan, jos ajatellaan niin kuin ihmisoikeudellisia asioita ja muita tämmöisiä, niin se on ollut ihan järkevä päätös silloin, että täällä on niin kuin, ihmisiä on haavoittunut näiden niin kuin miinojen, jalkaväkimiinojen ja näiden kautta. Eli tavallaan se on ollut hyvin paljon lähempänä se tunnetila myöskin siinä. Niin siis tavallaan ne olosuhteet, missä niitä päätöksiä on silloin Juuri tehty, näin. on ollut hyvin erilaiset kuin mitä niin kuin tällä hetkellä on. Ja vastaavia päätöksiä tullaan varmaan tekemään nyt Ukrainan sodankin jälkeen. Tullaan jotain toimintatapoja rajoittamaan. Joo. Ja itse asiassa koronapandemia on myös hyvä esimerkki. Silloin oli se oli aika hauska, että muun muassa silloin, kun mä koen, että saatiin runnottua läpi tämä Uudenmaan alueen niin kuin liikkumisrajoitukset ja mä oon sitä mieltä, että kyseiset päätökset oli niissä olosuhteissa, vaikka en todellakaan ymmärrä kaikkia niitä ulottuvuuksia. Mietin tätä ihan vaan sen tavallaan niin kuin terveysturvallisuuden ja ihmisen niin kuin hengen ja terveyden kautta, enkä osaa ottaa kantaa näihin niin kuin kansantaloudellisiin vaikutuksiin ja yömässä. Niin se oli mun mielestä niin kuin hemmetin hyvä päätös, ja se ei ollut pelkästään sen takia, tai siis sanotaan näin, että vaikka sillä ei olisi ollut vaikutusta siihen, että miten tartunnat leviää tai leviikö ne niin kuin loppujen lopuksi niin kuin läpi Suomen, mutta sillä oli viestinnällisesti järkyttävän iso merkitys. Se viimeistään kertoi kaikille ihmisille, että me ollaan tuntemattoman äärellä, tämä pitää ottaa vakavasti, meidän pitää ottaa valmiuslaki käyttöön, jotta me voidaan tehdä tällaisia täysin poikkeuksellisia ratkaisuja, ja nämä poikkeukselliset ratkaisut puretaan heti, kun se tilannekuva sen mahdollistaa. Ja silloin oli niin kuin viestinnällisesti tosi vahva viesti koko Suomelle, että hei, ottakaa tämä homma nyt ihan oikeasti vakavissa. Ja me elettiin silloin kuitenkin käytännössä pandemia ensimmäistä kevättä, jolloin tutkijoillakaan ei ollut tietoa. Me ei tiedetty, miten se tarttuu, minkälaisia ne on ne oikeastaan, että minkälaisen sairauden tämä virus muodostaa. Silloin ei edes ollut puhetta niin kuin long covidista tai muusta vastaavasta. Ja joudutaan tekemään noin isoja läpileikkaavia päätöksiä tosi ohuen niin kuin tilannekuvan päällä. Et siinä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että on kuitenkin pystytty tekemään päätöksiä. Mutta se on ollut, tai niin kuin sanot siinä, niin sehän on hyvin tämmöinen ensivaiheen ratkaisu. Niillä tiedoilla, mitä on käsillä, jotta pystytään alkamaan koostamaan sitä isompaa tilannekuvaa, jotta päästään niihin oikein niin kuin hyvin perusteltuihin ratkaisuihin siitä eteenpäin, jotka on niin kuin riittävät siihen tilanteeseen. Kyllä. Ja se oli sitten myös mielenkiintoista, että miten se niin kuin päätöksenteko vaiheet jatku siitä, että sittenhän me siirryttiin Suomessakin hyvin vahvasti siihen, että kun haluttiin tasapainotella niiden liikkumisrajoitusten ja muiden vastaavien kanssa, minkä mä ymmärrän, nuorten harrastamisen estäminen ja kahvilan ravintolan liiketoimintojen niin sulkeminen on ollut järkyttäviä juttuja ja moni yrittäjä on siellä tehnyt konkursseja, että se on ollut jatkuvaa tasapainottelua sen niin kuin hyödyn ja haitan kanssa. Ja siinä se, mitä niin kuin mediassa luki, niin tosi paljon oli sitä aina, että vielä ei voida tehdä toimenpiteitä, koska tutkijoilla ei ole niin kuin riittävää varmuutta tästä asiasta, että onko se niin kuin A, B vai C. Ja tätä mä oon miettinyt, ja en myöskään tiedä, että kuinka vahvalla sellaisella, niin kuin, jos me mietitään niin kuin tieteen laatua, niin silloin yleensä mennään aika pitkälle ennen kuin voidaan todeta, että hei, nyt on todettu, että asia on näin, että se vaatii paljon, niin kuin, sillä niin kuin, ei välttämättä ajallisesti, mutta
mutta niin määrällisesti tutkimustietoa, että kyllä, nyt me ollaan yhdessä samaa mieltä, että moni toistettu tutkimus näyttää, että se on näin, niin jos me aina tehdään, niin kuin tavallaan odotetaan sitä, että meillä on vähän niin kuin tosi varma tieto siitä, että miten asiat menee, niin silloin niin kuin se organisaation päätöksenteko, se ei kyllä niin kuin kestä turbulenssia, että tavallaan pitää pystyä tehdä päätöksiä ilman, että meillä on varmuutta kaikesta. Ja tästä tullaan siihen tärkeäseen pointtiin, että meidän pitää ymmärtää, mikä on se kaikista relevantein tieto tämän päätöksen kannalta, ja onko meidän riittävästi tietoa tästä. Kyllä, ja toi korona-aikana kuitenkin näitä tämmöisiä päätöksiä, jos otetaan tai siis tavallaan ihmisten just ajatusmaailma tutkimuksesta, niin se on se, että se on aikaa syövää, resursseja syövää paljon. Korona-aikana tuli rokotteita monen mielestä liian nopeasti, ja siis tulikin varmasti osakin niistä, ja sitten samaan aikaan näitä, niin kuin, tavallaan näitä rajoittavia päätöksiä tehtiin koko ajan niin kuin vaillinaisiin tietoihin perustuen. Niin tavallaan se oli varmasti semmoinen niin kuin tasapainottelu siinä, että mikä on riittävä tutkimus aina millekin aihealueelle. Että molempiin suuntiinhan tuli koko ajan semmoista niin kuin keskustelua siitä hyvinkin pitkään. Joo, ja sitten tietenkin tuollaisissa päätöksissä, mitkä on niin kuin yhteiskunnallisesti merkittäviä, niin siellä on aina ne, ketkä on totta. Kyllä minä olisin tehnyt toisia, kyllä minä olisin toisen, mutta fakta on myös se, että se vaatii paksua nahkaa tehdä tuollaisia niin kuin päätöksiä, ja kyllä mä niin kuin henkilökohtaisesti, ja tämä ei ole mikään niin kuin poliittinen kannanotto, mutta mä sanon, että kyllä silloin niin kuin pääministeri Marin teki niin kuin todella, hän näytti niin kuin johtajuutta siinä asiassa, että vaikka sulla on kuinka paljon niin kuin myrskyä ja tuulta, ja sä tiedät, että nyt kun mä tälleen teen, niin tosi moni tulee pahoittaa mielensä, mutta siinä mentiin niin kuin se niin kuin tavallaan tavoite ja yhteiskunnan hyöty edellä, ja nyt me tehdään näin, ja sillä siisti. Ei mikään ihme, että noin vuodet niin kuin rokotti aika paljon varmasti niin kuin hänenkin jaksamistaan, mutta se on hyvä esimerkki siitä niin kuin myös johtajan vastusta, että sä joudut tehdä niitä vaikeita päätöksiä, mihin niin kuin kaikki ei vaan pysty ymmärtämään sitä isoa kuvaa, ja sitten tulee soraääni, ja se on sellaista. Kyllä. Tuohon päätöksentekoon vielä tavallaan, kun me ollaan nytkin puhuttu siitä, että meidän pitää ymmärtää, meidän pitää olla niin kuin hyvä tilannekuva, ja tilannekuvahan on tietyllä tapaa tämmöinen niin kuin kattokäsite, ja se, että mitä meidän tilannekuvassa on, niin sehän on täysin organisaation toiminnasta riippuva tekijä. Jos me puhutaan niin kuin sotilasoperaatiosta tai kriisinhallintaoperaatiosta, niin silloin meillä on, siellä saattaa olla vihollistilannekuva, missä joukot on, mikä heidän suorituskyky on, ja missä me omat joukot on, ja bla bla bla. Sitten jos me ollaan liiketoiminnan puolella, niin sitten me taas todennäköisesti puhutaan siitä markkinasta, että mitä markkina kaipaa, miten kilpailijat vastaa siihen markkinan tarpeeseen, mikä meidän oma kyky on. Eli se ei voida sanoa geneerisesti, että tilannekuvassa on niin kuin tällaisia asioita, mutta se mikä on tärkeää, niin pitää olla hyvä, eheä tilannekuva. Ja se tarkoittaa myös sitä, että siellä tilannekuvassa oleva tieto pitää olla laadukasta. Nyt kun me lähdetään tekemään niitä päätöksiä, niin meidän pitää ymmärtää sitä tämän hetken tilannetta. Meidän pitää pystyä jossain määrin niin kuin arvioimaan niitä tulevaisuuden kuvioita, koska se meidän päätöshän vaikuttaa aina tulevaisuuteen. Vaikka mä nyt tässä hetkessä päättäisin laittaa takin päälle, niin se voi ajallisesti tuntua, että mä teen nyt sen päätöksen, mutta mä teen sen päätöksen sen takia, että mitä sekunnin päästä tyyppisesti. Joo, ja tässä varmaan myöskin niin kuin organisaatiollisesti se, että tulee taas se yhteinen tavoite tässä myöskin esiin. Eli jos me halutaan kaikki olla lämpöisiä illalla, niin me varmaan kaikki laitetaan se takki päälle. Ja jos mä en ymmärrä sitä, että miksi me laitetaan se takki päälle, niin me pitää pystyä myöskin organisaation sisällä menemään molempiin suuntiin siinä, että me pystyn kysymään perusteita tähän. Ja tässä niin kuin, se on varmaan niin kuin yksi isompia haasteita onkin se, että yleensähän päätöksenteko saattaa kestää tai päätökset hylätään sen takia, koska sitä ei ole riittävästi perusteltu. Tai sitä ei osteta sitä ideaa sen takia, että ei osata oikeilla argumenteilla argumentoida niitä asioita. Niin ihmiset ei ymmärrä. Juuri näin. Ja kuinka usein on kuullut se, että tämä oli ihan järjetön päätös, tai eihän tässä ole mitään järkeä. Kyllä. No, siinä ei varmasti ole mitään järkeä, jos me ei niin kuin johtajina osata viestiä sitä, että mikä on tämän niin kuin
päätöksen toivottu vaikutus, miksi näin tehdään. Ja eihän sitä aina niin kuin voida, ja silti kaikki aina ymmärtää, täytyy muistaa, että siinä on myös sit aina se, että jos ollaan vaan päätetty olla eri mieltä, niin sitten ollaan. Näinpä. Mutta se on niin kuin tosi tärkeä osa sitä, koska päätöshän on vaan sanahelinää, tai jos me ollaan dokumentoitu hyvin, niin se on vaan niin kuin yksi paperi, mikä on tossa noin. Ennen kuin se viedään käytäntöön ja se alkaa muuttua, niin lähtökohtaisesti jokaisella päätöksellä me halutaan muuttaa jollain tavalla niin kuin ihmisten tapaa toimia. Tai niin kuin loppuviimein se vaikuttaa ihmisten tapaan toimia. Ja jotta me voidaan muuttaa ihmisten tapaa toimia, niin meidän pitää ymmärtää, että mitkä on ne asiat, mitkä liikuttaa tai pysäyttää niitä ihmisiä siellä meidän organisaatiossa. Ja sen takia tässä tullaankin sitten tämmöiseen niin kuin tavoitteelliseen seurantaan, joka on niin kuin hyvin tärkeä asia tuommoisessa, että jos me tehdään päätöksiä, niin miten se asian implementointi seurataan loppuun asti, jotta se menee siitä oikeata tavoitetta kohti. Joo. Ja miten se ihminen on ymmärtänyt sitten sen päätöksen, koska jos tehdään päätöksiä, niin me voidaan ymmärtää ne eri tavalla, ja meillä on, niin kuin ollaan puhuttu aikaisemminkin siitä, että meillä on ne tietyt raamit, missä voidaan kohti sitä päämäärää mennä, niin on hyvin tärkeää sitten, että se päämäärä on molemmilla sama, oikein ymmärretty, ja ne raamit on siellä, ja molemmat osapuolet ymmärtää sen, että missä niiden raamien välissä voidaan liikkua. Tuossa tilannekuvasta on hyvä esimerkki Afganistanin ajoilta, kun oli tämä iso operaatio, missä oli useampi kansallisuus mukana, ja me kuljettiin, en muista enää aluetta, mutta vuoriston eteläpuolinen pitkä tie, monen tunnin ajomatka, ja meidän tilannekuvan mukaan niin se vihollistilanne alueella oli kohtuu niin kuin helppo, ja sitten kun me jouduttiin siirtyä käytännössä niin kuin norjalaisten vastuualueelle, ja sitten norjalainen tiedusteluupseeri piti tilannekatsauksen siitä, ja me katsottiin, että hitto vielä, että nämä on punaisella, nämä alueet, mitkä on niin kuin meidän tilannekuvassa on vihreitä. Ja silloin mä muistan, että tuli funtsittua, tai se aiheutti särön luottamuksen, että hitsi vielä, että miten niin kuin meille voidaan kertoa tai näyttää tällaista tilannekuvaa, kun selkeästi me ei tiedetä, mitä siellä tapahtuu. Et silloin pitäisi pystyä sanoa, että hei, me ei tiedetä, mikä täällä on tämä tilanne, meidän pitää selvittää. Eli jos ei ole ihan pakko lähteä tekemään niin kuin ihan puhtaat, siis ainahan päätökset on enemmän, tai siis ne on arvauksia, tulevaisuus on aina arvaus ja meidän päätökset perustuu tulevaisuuteen, niin tavallaan kaikki meidän päätöksetkin on enemmän tai vähemmän sellaisia villejä veikkauksia. Yritetään tehdä niistä mahdollisimman vähän villejä veikkauksia. Niin tossakin tilanteessa olisi pitänyt, mikä on helppo jälkikäteen sanoa, että olisi pitänyt, vaan nostaa käsi pystyyn ja sanoa, että hei, meillä ei ole tarpeeksi tietoa tästä, kukaan ei lähde vielä mihinkään, ei ole niin aika kriittinen homma, että me selvitetään ja sitten päivitetään tämä tilannekuva. Tai sitten olisi sanonut suoraan, että hei, meillä ei ole realistista näkemystä tästä turvallisuustilanteesta, että kun te menette huomenna tonne, niin norjalaiset päivittää, että missä mennään, sitten teillä on niinku realistinen tilannekuva siitä. Koska, ja sitten toinen keissi oli kans, kun me lähdettiin omasta tukikohdasta pihalle illalla, ja lähdettiin siinä 2 autolla, muut oli mennyt jo edestä, autossa oli joku tekninen vika, ja lähdettiin portista pihalle, ja ei mitään, että kaikki ok, ei mitään sellaista nämä perus IED-varoitukset ja yms. Katsotaan, että hitto vielä täällä näitä ruotsalaisia CV-vaunuja painaa niin kuin jonossa, että mitäköhän tämä niin kuin tapahtuu. Ja katsot, niin kuin niitä menee tieto pitkin, että okei, näyttää vähän jännältä, että no nyt pysähty tuohon noin, että ajetaan sen sivuun ja käydään juttelemaan niiden kanssa. Mutta hei, mikä se homma tässä? Ei mitään, että tuossa oli tietoa, että täällä on 10-15 niin kuin kapinallista, että ne on valmistelee tuliylläkköä tuonne tien varrelle, että siellä on, me ollaan nähty lämpäreistä, että siellä on sinkkoja ja kaikkea odottamassa. Olipa helvetin hyvä, ettei lähdetty vetämään maalia jo tuohon, että en ole saanut hyvän pimeän, mutta harjoituksen siinä. Mutta siinäkin just esimerkki siitä, että meillä oli ihan väärä tilannekuva. Jumalauta, sinne oltu menemään, ei muuta kuin ajellaan vähän ja kyllä mä sanon, että siinä olisi pölinä käynyt. Kuitenkin puhutaan 2 niin kohtalaisen kevyesti panssaroidusta autosta versus se, että siellä on niin varmaan 4-5 ruotsalaista niin CVtä, mitkä on vahvasti panssaroitu. Ja nehän lähti ja ne pöllytti sitten. Mä en muista, että löyskö ne koskaan sitä partiota, tai siis tuliko niin kontaktia siinä,
mutta ne kävi pöllyttäen ne reunat, ja sitten sen jälkeen oli paljon kivempi ajella siitä kotiin. Lisää luottamusta. Niin, kyllä. Mutta että niin ihan vastaavia esimerkkejä löytyy niin kuin kaupallisesta maailmasta niin kuin tosi paljon. Mä voin kertoa tähän väliin tosiaan kaupalliselta puolelta, niin just vastaavanlainen oli tämmöinen asiakkuus, joka halusi mennä evaluoimaan erästä projektia niin kuin syrjäisemmälle seudulle Afrikassa, ja heillä niin kuin, he oli pyytänyt, niin kuin, että kuka heidät voi viedä. Heidän oma turvafirmansa ei suostunut viemään. Ja tässä sitten niin kuin sitä kysely tuli. Mä katsoin, okei, että olen itse käynyt tuolla 2 viikkoa sitten, että ihan ok. Kyseltiin niin kuin vähän lisää sitä ja annoin sitten, että sanoin, että kyllä pystytään toteuttamaan. Ja tämä on niin kuin meidän, että oman tilannekuvan mukaan pystytään toteuttamaan ihan hyvin. Ja sitten no siinä sitten jaoin tehtävät eteenpäin henkilöstölle, ja sieltä tuli niin kuin heti ensimmäisenä niin kuin 15 minuuttia tehtävän jaon jälkeen tuli, että nämä maalaiset sanoivat, että ei pysty menemään näiden syytteen takia, nämä haluaa tuoda sinne armeijan mukaan, ja nämä haluaa tehdä tätä ja tätä. Sanoin, että okei. Ja sitten, eli mikä teidän arvio on? Me ei mennä. Okei, no tuokaa riskiarvio tästä asiasta. Tehkää se riskiarvio siitä alueesta. Unohtakaa se, mitä muut sanoo. Tehkää se riskiarvio, kerätkää data, kerätkää niin kuin asiakasprofiili, mitä me ette tekee, mitkä on ne raja-arvot. Miettikää, mitä raja-arvoisia pitää olla. Mitkä on ne niin kuin toiminnan edellytykset siihen hommaan. Ja siinä meni sitten vuorokauden verran. Sieltä tuli arvio takaisin ja todettiin, että kyseisellä alueella, itse sillä alueella, mihin ollaan menossa, missä oli lentokenttä ja päästiin siihen ja liikkuminen, puhuttiin noin 15 minuutin ajomatkasta, niin siellä ei ollut tapahtunut mitään yli 6 kuukauteen. Sitten mä niin kuin kysyin sitä, että okei, no miltä tämä tuntuu nyt? No vieläkin vähän epäilyttää, okei, no mutta meillä on nyt asiakas, joka haluaa mennä sinne, että pystytäänkö me toteuttamaan tätä vieläkin. Jatkettiin sitä ja no sit pitää olla niinku lyhyet niinku pysähykset. No sit laitetaan lyhyet pysäytykset. Et ei se, siis sanotaan, annetaan ne raja-arvot heille. Et jos te niinku tunnette, että pystyt toteuttamaan tämän näillä raja-arvoilla ja se on niinku teidän mielestä turvallista, että mä oon niinku sitä mieltä, että tämä pystytään toteuttamaan. Mutta nyt niinku haluan kuulla se myös teiltä, että se on niinku, tehkää se arvio itsenne. Luotiin raja-arvot siihen, tehtävä toteutettiin. Se oli myös sielläkin niinku asiakkaalle tuotiin ne raja-arvot esiin, niin sitten kun he oli ollut siellä, niin siinä rupesi ihmisiä kerääntymään, niin asiakas oli heti, että no pitäisiköhän meidän nyt jo mennä. Ja hän oli ihan tyytyväinen siihen, että lähdettiin pois. Ja tavallaan se saatiin toteutettua täysin niin kuin eri tietojen perusteella, kun paneuduttiin, käytettiin vähän lisää aikaa siihen, eikä tehty semmoista niin kuin tavallaan niin kuin siihen ensi-intuitioon perustuvaa päätöstä. Joo, tuo on niin kuin hyvä esimerkki myös niin kuin riskienhallinnan roolista liiketoiminnan mahdollistajana. Mutta sitten samaan aikaan täytyy aina muistaa, että niinku historia ei ole tulevaisuuden tae, että se on aina vaarallista. Ei myöskään 2 vuoteen Venäjän armeija ei ollut hyökännyt Kiovaa, kunnes eräänä päivänä lisään sen verran, että totta kai katsottiin myös sen hetkistä tilannekuvaa. Joo, just näin. Mutta se on niinku ihmismielelle vaikea. Me niinku liian usein niinku rakennetaan perusteita sieltä niinku historiatiedon kautta. Ja eihän se niinku, muista on niinku aina ihan loistava esimerkki, että jos sä valitsisit sun, varsinkin Suomen kesässä, valitsisit sun päivän vaatetuksen eilisen säätiedotuksen perusteella tai sen mukaan millainen keli eilen oli. Se ei oikein täällä niinku toimi. Mutta se on sama kaikessa päätöksenteossa. Mutta puhutaan vielä sitten yhdestä päätöksentekoon liittyvästä lempiaiheesta, eli päättämättä jättäminen. Ja tämä on mun mielestä niinku mielenkiintoinen asia, jota näkyy liian paljon. Päättämättä jättäminenhän parhaimmillaan on hyvä tietoinen valinta, se on päätös, mutta siinä pitää olla aika rehellinen, että miksi me jätettiin tekemättä tämä päätös. Silloin, jos meillä on vielä aikaa, ja me ollaan tunnistettu, että meillä on aikaa, ja meillä on resursseja, ja me halutaan lisää tietoa, jotta me voidaan tehdä laadukkaampi päätös, on täysin perusteltua jättää päätös tekemättä, tai itse siinä päätetään, että tämä päätös tehdään vaikka 2 viikon päästä, mutta sen lisäksi meidän pitää päättää, että mitä toimenpiteitä näiden jaksojen välissä tehdään, jotta me voidaan tehdä se päätös.
kun tosiasiassa hirveän usein se ei ole tämmöinen niin kuin tavallaan tietoinen päätös siitä, että me siirretään päätös, jotta me saadaan lisää tietoa, vaan se on tosi usein sen takia, että se päätöksen tekeminen tuntuu hankalalta. Sitten kun se on vaikeaa, se alkaa tulla niitä omia mörköjä, niin sitten ollaan silleen, että hei, palataan tähän myöhemmin. Tämähän on se klassinen. Hei, palataan tähän myöhemmin, tai otetaan tämä seuraavassa viikkopalaverissa. Ja se on aina mun mielestä indikaatio siitä, että nyt me ei niin kuin pureuduta siihen ongelmaan, me vaan niin kuin siirretään tämä siihen, että palataan tähän myöhemmin. Nyt ei niin kuin jaksa keskittyä. On ok myös sanoa, että hei, että nyt on niin paljon pöydällä, että mä en pysty keskittyä tähän, että otetaan tämä ensi viikolla ja tarkastellaan tätä sitten tarkemmin. Mutta tässäkin tulee se, että me ollaan tietoisesti tehty päätös siirtää, eikä vaan silleen, että me todetaan, että palataan tähän myöhemmin, koska silloin se asia jää leijumaan ja tekemättä. Ja sitten me ollaan nopeasti siinä tilanteessa, että me joudutaan tehdä päätös aikapaineen alla, ja se on aina huono. Just näin, ja tuossa on varmaan niin kuin nousee hirveän tärkeäksi, että ne päätökset tuossa asiassa, että mitäs jos meinataan siirtää, ja niitä siirrellään, mikä on niin kuin huono munkin mielestä, niin se, että kuinka kriittisiä päätöksiä ne on. Et moni asiahan on myös semmoisia, että niitä voidaan siirtää, koska niille ei loppujen lopuksi ole mitään vaikutusta, mutta se on hirveän tärkeää tunnistaa, että sitten millä on liiketoiminnan, tulevaisuuden tai jonkun muun asian kannalta, niin on oikea vaikutus, niin niitä vaan ei loputtomiin voida työntää eteenpäin. Niin, jossain vaiheessa tulee se jonkunnäköinen aikaraja vastaan, mutta just se pointti onkin, että sen pitää olla niinku tietoista tekemistä. Kyllä. Ja sitten toisaalta niinku helpot voitot kannattaa poimia pois, koska sitten kun aina tulee se tilanne, että tulee yhtäkkiä hirveä määrä muuttujia ja se sekoittaa sen paletin, niin voi vitsi kymmeniä kertoa, kun miettii, että olisinpa mä hoitanut tämän päätöksen jo aikaisemmin, niin mun ei tarvitsisi tässä myrskyssä nyt tätäkin miettiä. Mutta siinä pitää olla rehellinen. Kyllä. Olenko minä laiska vai haluanko minä siirtää tämän sen takia, että meillä ei ole tarvittavaa tietoa, me halutaan lisää tietoa. Onko meillä oikeat kysymykset, mihin me yritetään saada vastauksia, jotta me voidaan viikon tai 2 tai kuukauden päästä tehdä se päätös. Täytyy sanoa, että meillä oli tuossa korona-aikoina Nesteen Kilpilahdessa oli tämmöinen megalomaaninen suurseisokki, ja siihen korona iski just päälle ja aiheutti tosi paljon haasteita sen toteuttamiseen, kun rajat on kiinni ja hirveän määrä ulkkareita pitäisi saada Suomeen ja näin edespäin. Siinä oli todella tehokas johtoryhmätyöskentely. Kiitos vaan Kanervan Jukalle, terveiset Jukka, jos olet kuuntelemassa. Niin Jukka osoitti niin äärettömän kovaa johtajuutta siinä ja sellaista kylmähermosuutta, että kun sinne johtoryhmään tuotiin asioita päätettäväksi, niin sitä tarkasteltiin monesta kulmasta. Ja sitten jos todettiin, että hei, meillä ei ole ihan nyt niin kuin riittävät tiedot tästä näin, niin sitten tarkennettiin, hei, näihin 2 kysymykseen pitää saada vastaukset. Ja heti kun näihin on saatu vastaukset, ilmoittakaa, otetaan erillinen 20 minuuttia ja katsotaan tämä ja tehdään sitten päätös, kumpaan suuntaan mennään. Muista aivan niin kuin loistava esimerkki ja kuitenkin niin kuin todella kovan niin kuin paine alla. Ja tästä on sellaista niin kuin tietoista asioiden siirtämistä siihen, että hei, nyt pikkasen vielä pitää lisää tietoa, me voidaan saada näihin kysymyksiin vastauksia, meillä on riittävästi aikaa ja resursseja, haetaan ne ja sitten tarkastellaan. Se on hyvä. Mutta ehkä jos vähän vetäisi yhteen niin kuin päätöksenteosta vielä tähän loppuun, niin tosi tärkeää on se, että päätöksen, niin kuin, oliko hyvä vai huono päätös, niin sitä ei voi tarkastella lopputuleman kautta. Ja oikeastaan mä en edes puhuisi, että onko se hyvä vai huono päätös, vaan onko se ollut laadukas päätös, vai eikö se ollut laadukas päätös. Jos me todetaan, että se ei ollut laadukas päätös, niin millä me voidaan ensi kerralla tehdä meidän päätöksentekoprosessia tai mallia laadukkaammaksi. Oppia siitä, niin, se meni näin. Oppia siitä. Päätöksellä pitäisi olla aina jonkunnäköinen haluttu vaikutus, ja tämä pitäisi kaikkien ymmärtää samalla tavalla. Et jos me päätetään käskeä kaikille talvitakit päälle, niin me halutaan sillä, että väsyneiden ihmisten ei tarvitse itseään miettiä sitä, he pysyvät toimintakykyisenä, he pysyvät lämpöisenä esimerkiksi. Eli päätöksellä pitää olla aina jonkunnäköinen yhteisesti ymmärretty niin kuin tahtotila tai muutos, mitä se päätös aiheuttaa. Hyvin
rakennettu päätöksentekotila, eli johto pystyy käyttämään enemmän aikaa niiden päätösten rakentamiseen, pystyy enemmän resursseja kerätä tietoa ja sen kautta luoda hyvä kehys. Kun me ollaan luotu maltillisesti hyvä päätöksentekotila niille tiimeille, niin silloin tiimit pystyy tehdä taas paljon nopeammin päätöksiä, koska tavallaan isot linjat on varmistettu, jolloin siellä tiimissä voidaan tehdä paljon ketterämmin niitä päätöksiä. Näillä kolmella pointilla ehkä voidaan taputella tämä jakso ja johtaminen, tai siis päätöksenteko on niin moniulotteinen asia, että tuosta varmasti tullaan keskustelemaan hyvin paljon jatkossakin myös sitten vieraiden kanssa. Näillä mennään eteenpäin. Tulen alla kohti seuraavaa jaksoa. Kiitos kuulijoille. Ensi kertaa.